Eero Ravi, hei, lähdetään takaisin aikakoneella vuoteen 1963. Se oli Suomessa semmoinen suuri rautalankabuumin aika. Millä tavalla se vaikutti sinuun ja saitko silloin tuon musiikillisen kipinä vai oliko se jo vähän aikaisemmin olemassa? No kyllä se niitä aikoja oli ja alettiin opettelemaan soittamista. Eihän mä mitään soittajia silloin vielä ollut. Mutta keikkoja oli kumminkin 63-64kin. Kyllä siitä aika nopeaa meni taitokin johonkin rajaa saakka. 63 vuonna me alettiin kyllä ja eka bändi perustettiin silloin. Niin, se teidän bändin nimi oli The Exotics. Ja saitte sitten niinku vaikutelmat ulkomailta vai kotimaisilta rautalankabändeiltä? Kyllä se kotimaista, mutta minua se väytti silloin kaikki eniten, kun minä näin tuossa Kallioniemessä tuon Jan Rode ja Adventures. 63 muistaakseni oli se vuosi. Se oli ihan silloin justiinsa, itse osannut vielä oikein ajatellakaan, että noinko se soitetaan. Se oli kova bändi siihen aikaan jo. Ihan mahtavaa. Ruotsalaisethan oli siihen aikaan valovuosi edellä suomalaisista niin. Muusikoista ja niin edelleen. Ja se oli kyllä hauskaa, kun ne kiersi täälläkin maakunnissa. Ja se Adventures oli ja Kurre Mattsson oli se rumpali, niin oli joka jo. Jäi sitten tänne Suomeen myöhemminkin ja soitti Danin kanssa ja niin edelleen. Ja tietysti nämä kaikki Emmat ja Manchurian Beatit ja mitä näitä nyt oli sitten. Sitä opeteltiin soittamaan niin kuin kieli kieleltä. Niitähän piti kuunnella, kun eihän niitä paljon ollut, mitä kuuntelee, niin Shadowshan oli siinä tietysti, ja oli niitä muitakin. Mutta kumminkin se kaikki oli sitä, että soitettiin sitä melodiaa, ja toinen soitti komppia, ja sitten passu ja rummu. Tämä oli se juttu, mikä oli ennen kuin Beatleset tuli. Okei, millä tavalla sitten Beatles tuli vuoden 63 loppupuolella, niin kun alkoi lyödä läpi Suomessakin, niin millä tavalla se vaikutti teidän bändiin? No siinähän se on se ihme, että mitäs nyt tehdään, kun pitäisi laulaa. Kyllä meiltä yksi kaveri laulaa kyllä, ja sitten piti opetella sointuja soittaa, että sai kompata kunnolla. Ja ei enää ollut niin kuin soolokitaristia bändissä sen jälkeen. Kausas oli jotain lainavehkeitä ja jotain radioita, minkä kautta soitettiin. Ja tuommoinen ensimmäiset soitettiin kyllä niin kuin jonkun radion kautta, Exotics-aikana. Siitä radiokaupassa sain köykän vahvistimen lainaksi. Se olikin mulla vissiin 2 vuotta lainassa sitten. Ja minä pystyin soittamaan silleen, joku kaappihan siinä alla oli. Meijähän se meni se bändi silleen, että meillä on tämä Exotics-bändi, missä oli 4 kaveria. Kaikki Kausalasta. Ja sitten pitkällä oli tämä Vince, missä oli 4 kaveria, kaikki uudesta kylästä. Kun tuli tämä lauluaika, niin molemmat bändit meni halki. Exotisista tuli 2, minä ja Virtasen Antsa, ja sieltä tuli 2 sieltä Vincistä. Ja sitten uudessa kylässä, kun perustettiin Vinhaukkeeseen, silloin meillä oli jonkunlaisia vahvistimia. Ja pakko oli olla, kun käytiin keikoillakin. Ja se oli jo sitten Pitkälehtisen kanssa se Hawkers ja Finn Hawkers. Ja harjoittelitteko te silloin uudessa kylässä? Joo. Ne pantiin, meitä meni 2 sinne ja 2 sieltä ja se bändi kasattiin se siinä paikkaan. 64 vuonna. Ja se oli vissiin aika vielä alkuvuodesta. Sehän tehtiin Hawkers siitä bändin nimeksi, mutta kun Turusta löytyi Hawkers, niin se piti muuttaa sen nimi. Ei siinä mitään muuta käynyt. Se muutettiin sen nimi, että ei ole samalla nimellä 2 bändiä. Siinä kävikin sitten niin, että Pitkä halusi ruveta soittaa passoa, niin meillä oli jaettu. Silloin kaikki oli selvää. Pitkä luopui sen kitaran, sekin oli soolokitaristi. Myöhemmin sitten kuulin tuossa vasta jossain 80-luvulla, kun se puhui sen, että miksi hän vaihtoi passoa. No sitä vasten, kun eihän niitä sointuja voinut soittaa. Ne oli vaikeita. Mutta Pitkästä tuli sitten hyvä basisti. Se oli aika hauska siihen aikaan, että soolokitaristi ei usein oikeasti osannut soittaa sointuja. Esimerkiksi Hector, Heikki Harma, oli soolokitaristina helsinkiläisessä bändissä ja sitten kun sen Les Mirage. Ja sitten kun sen olisi pitänyt opetella sointuja, niin se ei halunnut opetella niitä sointuja, niin se sai potkut siitä. Pitkällä on vähän sama juttu. Mutta se pystyy vaihtamaan basistiksi. Ihan mahtavaa. Mutta Eero, sä opettelit soinnut myöskin. Joo, mä oon ihan siellä jo 64 jo osattiin soinnut hyviä. No ei,
millä nyt sitten tällaiset bändit pärjäs, 3-4 sointuu ja niistä eri versiot sitten. Ja. Eli sävellajit tietysti, mutta että noin 3 soinnullahan menee suurin osa. Kävi niin, että taitsi Windhawkes aika, niin pitkä joutui inttiin. Käytiin uudessa kylässä treenaamassa ja meillä oli joku keikkakin, mutta kyllä se vähän se köyhää aikaa oli. Pitkä tuli intistä, niin se kun oli kotona vaatteet, siviilit päällä, niin bändissä tuli Charlies. Itse asiassa tämä meidän meneminen oli niin, että kun minä pääsin 67 intistä, silloin tehtiin se pitkän kanssa se kova sopimus, että nyt treenataan ammattimaisesti tästä eteenpäin. Siihen saakka oli harjoiteltu, soiteltu vaan ja harjoiteltu. Siitä alettiin treenaa ammattimaisesti. Biisejä saatettiin soittaa monia kertoja, ei nyt kymmeniä kertoja yhtä mittaa, mutta sitten taas seuraavan päivän asuttiin siellä kämpällä koko kesä ja treenattiin, tehtiin biisejä. Että se yhteissoitto lähti menemään siihen ja se blues oli siellä silloin aika vahva. Tosi tehtiin paljon omiakin. Charliesin ensimmäinen kokoonpano oli niin, että minä olin kitarassa ja pitkäpassussa. Eko Sivonen, joka soitti meille jo Windhawkesissa, se oli ja laulo, niin hänestä tehtiin rumpali siinä paikassa. Sitten Saali Jussi tuli laulamaan. Se oli lahtelainen kova laulumies. Sitten meille oli tullut pitkälle kylää tällainen kuin Rödis, mä tiedät sen. Ja se oli Jarmo Jääskeläinen, sen oikea nimi, tuot jostain Savosta. Se oli sille mielessä meille tärkeä kaveri, tämä Rödis, että se toi rungon siihen biisiin, mikä oli... Myöskin tyttöiloinen. Joo, mutta se oli englanniksi. Ja minä jäin yksin siihen vastaan ja sanoin, että se on comeback to me, että se on ihan 100 varma, kun minä muistan sen. Ja sitten kun löytyi tarpeeksi paljon niitä muitakin, jotka oli samaa mieltä, siihen löytyi englanninkielisiä sanojakin vielä tuolta Sääksjärveltä niin, tai Perheniemistä, niin sitten noin muutkin uskoi, että se on comeback to me, oli sen biisin nimi. Alettiin rakentaa siinä ja tekee sointuja ja ihan siitä päivästä, kun se Rödis tuli. Mulle ensimmäinen live-kosketus Charliesi oli Inkeroisten yhteiskoulussa vuonna 1968. Ja silloin teillä oli jo tämä trio, missä oli Vellu rumpalina ja laulu, Pitkälehtinen bassossa ja sinä Eero kitarassa. Silloin kun se alkoi vuonna 1968, tämä triopohjainen, joka oli niinku tavallaan se teidän ihan ydin. Joo, se oli siinä 68 paikkeen. Se oli silloin aika sellainen blues-band. Kulkevaa bluesia ja svengaavaa musiikkia. Siitä versiosta bändejä on niinku kaikki eniten pitänyt. Oli helkkari helppo soittaa sellaista menevää musiikkia. Ja siihen vaikutti siihen menevää se, että Vellu soitti rumpuja, niin se soitti suht yksinkertaisesti, mutta se meni ihan tahdilleen. Ei mitään rumpusoloja, vaan tahdilleen sitä. Siihen oli mukava soittaa ja pitkä vaati aina, että pitäisi vengata. Biisin pitäisi vengata, jos ei svengaa, niin sitä ei soiteta. Siitä se lähti ja just silloin sen trio-aikana niin meillä biisit svengas. Ja meillä oli hyviä biisiä, silloin tehtiin sellaisia makeita biisiä, mitä ei ole säilönyt näille vuosillekaan. Et mulla on tuolla onnettomilla nauhoilla on muutama biisin runko, mistä niin kun kuulee, että mitä se on, niin ne menee niin kun itsestään eteenpäin ne biisit. Myöhemmin kun musiikki meni niin kun enemmän rock-puolella ja kyllä taitoa enempi ja vauhtia ja muuta, niin se ei ollut ihan niin sellaista kuin se, vaikka soittajat kehittyi, kyllä minä ainakin itse mielessäni kehityin kovasti sitten niin kuin 6-9-70, paljonkin. Mutta se 6-8 oli niin kuin makeinta. Ja sitä on monet muutkin puhunut kyllä. Joo, se oli täällä Suomessa niin kuin ihan, te olitte tavallaan niin kuin ihan ainutlaatuinen, jos sallit sana jytätrio. Joo. Teillä nimittäin oli potkua pikkusen enemmän kuin toisilla. Charles, kun alettiin soittaa, niin silloin me sain tuon Burnsin Black Visionin 62-mallinen ja roikkuu tuossa seinällä vieläkin. Heti kun pääsi siihen vaiheeseen, että pystyi ostamaan vahvistimen, me ostin 100 Marshallin. Ja sitten siihen 2 kaappia alle. Siitä lähti kyllä. Ei täällä enempää tarinu missään. Pitkällä oli 100-wattinen pörssi ja 2 niitä
isoja korkeita kaappia. Ne oli kyllä yleensä rinnakkoin. Soitettiin kaikki kovimpaa. Meillä on isoimmat vehkeet. Me oltiin kaikki rumimman näköisiä. Ja jos ajattelet, kutsuttiin hirviöbändiksi. Joo, joo. Meijaliahan se seurattiin paljonkin siinä blues-aikana. Just se 67. Me soitettiin bluesia kyllä 67kin jo aika paljon. Kun Kriimi oli Kulttiksella Helsingissä. Ensimmäiset soinnat, me muistan sen biisinkin, kaikki muistan siitä. Niin kyllä minut kääntyi niin kuin pää toiseen suuntaan, että tällaista tämä onkin ja tällaista tämä pitää ollakin. Ja lähdettiin sieltä sitten yötä vasten kotiin, niin kyllä minulla oli mieleen muuttunut musiikki jo aivan toisenlaiseksi. Että Kriimi oli se, mikä minua veti kyllä. Ja varmaan muitakin, koska se oli kova juttu se Kriimin keikka. Ei levyllä ollut mitään sinne päinkään, mitä se oli se livenä se keikka. Minä olin Intissä, kun Hendrix oli täällä ja Eko vainaa kävi katsomassa sen. Se kehui sen ihan maasta taivaaseen. Minä oltiin silmät pyöreen, että mikä tämä tällainen Hendrix on. ja sitten se oli ostaan löytänyt sen eka singun kanssa ja sitten sitä kuunneltiin ja ihmeteltiin. Mutta sen jälkeen sitten niin me käytiin katsomassa kaikki, mitä siellä kävi. Johnny Winter. Se oli yksi parhaista kumminkin, Johnny Winter. Se oli vielä niin tehty sen keikka, että koko sali oli pimeä. Sitten tuli valkoinen spotti sinne yhteen nurkkaan. Sieltä tulee herra Winter, tulee ihan umpivalkeissa vaatteissa ja täys drive päällä kitarassa ja kävelee. Se oli satumainen lavalle tuleminen. On se Zeppelin ja sitten mistä sai hyviä vaikutteja. Jetroltakin saatiin hyviä tai vaikutteja. Tehtiin yksi Jetro-tyylinen biisikin. Pitkä oli siihen Jetron jazz-passotyyliin. Jotenkin se maistunut vaan kerran. Mentiin treeneihin, niin silloin oli se biisin runko valmis. Eikä se passokuuja. Mutta ettei menisi liian pitkälle, niin kyllä se Kriimi oli suuri vaikuttaja. Kriimi oli vaikea saada, paitsi silloin kerran Kulttikselle, niin aina voitiin mennä katsomaan Charliesia. Tämän saman on kertonut Pelle Miljoonakin. No Pelle on meidän kova fani kyllä. Miehän myön kaikki keikat. Jos tähän väliin voin sanoa niin, että miksi me saatiin niin paljon keikkoja, niin kun niitä keikkojahan ei silloin oikein saanut. Sitten riovaihe. Minä kysyn pojilta, paljonko haluatte liksaa per keikka, niin minä teen sen mukaan tarjouksen tuonne koululle, saadaan keikkoja. Pojat sanoo 50 markkaa per keikka. Bändin hinnaksi tuli 150 markkoina ja sitten matka ja muut kulut. Kyllä me saatiin keikkoja. Se oli herkkäri hyvä veto. Ei kukaan tehnyt niin halvalla keikkoja siihen aikaan. Ajattelin, se oli markkoja. Me oltiin Hangossa erittäin suosittuja ja Karjaalla ja siellä. No tietysti Kymenlaaksohan oli kaikkein suosituin Rovaniemellä. Meillä oli aika montakin keikkajulistettuja, mutta ei yhtään ole jäänyt jäljelle. Tämä viimeisen piis pitkä. Pitkähän oli taiteilija. Sehän maalaskin. Niistä oli osa oli vissiin valokuvia. Vellu oli töissä ekapainossa. Se sai sieltä painettua sitten. 7. helmikuuta ja 23. helmikuuta oli keikka. Joka päivä 4 tunnin keikka. Lähdettiin Haaparannasta ylitte. Kun ne sai ratsattua tarpeeksi, hän ratsasi ihan helkkaristi meidän auteen. Tutki kaikki paikat, tavarat ulos ja etti humeita meiltä. Mutta mehän oltiin viinabändi ja kaljabändi. Eihän meillä huumeita. Ei ne meiltä mitään löytänyt, mutta kaljaa löysi kyllä. Haaparannasta lähdettiin menee paikka kerrallaan. Ja ne undumskoudoneita oli ne paikat melkein kaikki, että nuorisotaloja. Ja joka paikassa oli sovittu 4 tunnin keikka. Arvaa, miten me hyödyttiin. Me hyödyttiin, vaikka meillä ei rahaa jäänyt sitten keikasta, mitä ei jäänyt oikein ruokaankaan. Pakussahan me hyödyttiin. Sellaista soittorutiinia ei mikään nuori bändi pysty saamaan kuin myö. Et 4 tuntia joka paikka ja sama biisti aina vaan ja kova vaativa yleisö, vaikka ne on nuoria, niin siinä edessä. Me nautettiin ihan helkkaristi ja kun oltiin Suomen puolelle, meillä oli hirveä soittorutiini. Ei missään tarvinnut hävetä eikä katsella, että mitä täällä on kuuntelemassa. Siellä oli aika staraa siellä Etelä-Ruotsissa. Näitä Ruotsin ykkösbändejä oli kuuntelemassa Göteborgissa ja missä me nyt oltiin. Aina 3-4 kaupunkia päästiin, ehkä 5. Niin tuli uusi lista siellä odottiin, että tässä on seuraavat. Me ei tiedetty etukäteen, mihin me mennään.
vaan sieltä löytyi sitten aina se paikka. Kyllähän meitä niin kuin vedettiin hoplasta niin kuin rahan kanssa, mutta kyllä me hyödyttiin siitä enempi. Siis sellaista rutiinia ei saa mistään muuta kuin soittamalla. Mitä pohjoisempana, se on sama kuin meilläkin, niin kyllä ne ihmiset oli innostuneita. Se oli aina, kun mentiin vähänkin, muutama koulu oli menty, niin sitten rupesi olla koulut kaikki täysiä. Eli se sana levisi eteläpäin, että täältä tulee hurjat. Yeah. Joka paikassa haluttiin Creamin White Roomia. White Room piti soittaa, ja sieltä pohjoisessa niin kuin noin suunnilleen 3 kertaa illassa. White Roomissa on se makea kohta, kun tulee tum, pysähtyy, mistä alkaa niin kuin soolat ja muut. Vellukia siinä välin rummut aina ympäri. Joka paikassa ihan sama juttu. Kyllä meillä on niin kuin hauskaa, meillä on muutenkin hauskaa koko ajan. Ja itse asiassa vaikka joka päivä oli keikkoja, niin me oltiin aina seuraavan aamun siellä toisessa paikassa. Kasattiin vehkeet, me jopa tehtiin biisejä siellä vielä sen keikan lisäksi. Että se oli kyllä aika sellaista, mutta se oli helkkarin kehittävä. Pekka oli rakentanut sen studion, sitten kokeili sitä, niitä laitteita. Se oli sen oman tanssiporukan kanssa, että mitä siinä tulee. Huomasi sen, että kyllä siitä jotain tulee, niin se voi tehdä levyjä noinkin. Sitten se kuttu meidät, että me oltiin ensimmäinen ulkopuolinen bändi. Se on usein pitänyt ensimmäisenä levynä sitä meidän sinkkua. Mutta tämä myöskin tyttöiloinen. Vellu Suomessen, se joutui isänsä kanssa kismoihin ja isänsä mennessä laittaa se vissiin vaan laitoksen kotoon tuloskiin, kun on liian pitkä tukka. Otti niin kovasti siitä, ja sen biisin sanatkin on sitä, että kun lähdetään maailmalle ja muuta. Siitä tuli sitten se, mistä iso osa porukkaa meidät tuntee, se biisi. Mie en sitten koskaan niin kuin silleen välittänyt. Soititte sitten keikalla sitä? Soitettiin, pakkohan sitten on soittaa, kun ainakin otti. Se ei niin kuin ollut sitä Charles-musiikkia. Se oli vähän liian siisti siihen hommaan. Teittekö te sen suomeksi vasta silloin 69, kun se levytetti, vasta sitä ennen justiin? Joo, se oli silloin vasta tehty. Joo. Hiljakseen vähän kerrallaan soitettiin aina silloin tällainen, ei me joka paikassa sitä soitettu alkuperäistä versioakaan. Onhan siitä tullut paljon versioita. Joo, Marstio ja... Joo, Harri kysyi multa silloin, missä on siitä vaan ilman mitään oikeuksia sen kunnat menneet. Ei Charles ole koskaan pitänyt omistaa niin kuin kiinni silleen, että niitä on saanut kopioida. Oltiin Ruotsissa korkeammalla kuin Suomessa. Kuukaudessa tuli niin paljon ääniä sinne. Ja Suomessahan meitä ei ihan aina, varsinkaan silloin alkuun, niin ei ole oltu lähelläkään. Ne oli helsinkiläiset bändit, mitkä oli siellä. Levyyhtiöiden bändit, mitkä leikkuisia listoille ja myös niistä välit. Joo, te olitte varmaan ihan niitä ensimmäisiä maakuntabändejä, joo, jotka pääsivät niin kuin Suomessa eteenpäin. Kusti Ahlgren Kuusankoskelta tuli teille rumpaliksi. Miten ihmeessä se niin kuin tapahtui? Pikkasen oli ajateltu, että jos Vellu kävisi laulamaan, koska se laulu toimi hyvin. Soittaminen kärsi vähän siitä laulamisesta. Vaikka Vellu soitti kyllä hyvään rytmiin, että se oli mun mielestä aina sellainen rumpale, minkä kanssa oli mukava soittaa. Meillä oli täällä Kuusaalla joku keikka. Kustin sen aikainen bändi, me kuultiin sen soittua ja niin joku tuli ehdottelemaan ja me ruvettiin sitä miettiä ja tosissaan mietittiin. Ja Kusti sitten tuli meille, kun me sitä kysyi, niin tuli meille rumpaleksi, oli 16 silloin ikään. Ja se oli silloin jo kova jätkä soittaa. Kusti kun sai äiti lupautumostaa sille rumman, niin Kusti lähti Helsinkiin ja osti ja tuli rumpujan kanssa. Koko ei ollut muunlaisia. Sitten osti tupla Ludwigit sieltä. Kato, Kriimi, niin sen piti päästä siihen Sinsepäkkä-juttuun. Ja aika hyvin pääskii sitten lopulta. Niin, me sitten muutettiin. Meidän muuttui kyllä soitto, musiikkikin muuttui jonkun verran. Muuttui vähän toisenlaiseksi. Bluesit jäi siihen. Enemmän prokea ja rockia ja bluesrockia. Ja Kustin rumpusoolot tuli sitten, ne oli joka keikalla. Vähintään 10 minuuttia. Ja aina se vaan niin kuin petras siitä ja petras tuli paremmaksi. Samoin ne pitkän passusuolotkin, niin kyllä ne oli mahtavia kyllä kuunnella. Omiaan laske siihen, mikä minä en ollut silloin vielä kunnolla osannut soittaakaan. Kusti toi kyllä väriä siihen. Se toi sellaisia erilaisia rytmiä
se taas vanitti Sinserbakeria. Sieltä tuli niinku niitä takaiskuja ja takapotkuja ja kaikkia. Ja sitten tietysti siinä kaksi passoa. Pitkät välisoitat, että se ei niinku mennyt pelkällä kompilla se biisi. Erittäin lahjakas rumpali oli. Raimo Niemi oli käynyt Uudeskylässä samaa koulua kuin Pitkä. Ja sitten tuli Iitin yhteiskouluun B-luokalle. Sitten kun rupesi tekemään sitä elokuvaansa, niin se otti meihin yhteyttä, että teettekö musiikin. No totta höylökkäri mä tehdään. Totta mä nyt elokuvamusiikkiä tehdään. Sehän sopii meiltä hyvin. Me oltiin silloin suunniteltu jo Älppärin tekoa. Ja biisejä oli tehty jo. Elokuvan takia, että sinne studioon sanoo, mitä pitää tehdä. Kyllähän me niiden kanssa pärjättiin kyllä. Taiteen kritiikistä biisi. Mulla on siinä nauhalla siitä biisistä ainakin 3 erilaista versioa. Vellu lauloi sen ensimmäiseksi englanniksi. Sitten kun Vellu meni inttiin siihen aikaan. Saali Jussi teki oman version. Sävelmä suunnilleen sama, mutta erilaiset sanat. Ja sitten tuli nämä elokuvan tekijät. Meillä oli tehty siitä jo pohjat. Maa on punaista kirjaa, että tästä pitää laulaa. No eihän siinä mitään. Vellu katteli niitä 5 minuuttia ja sanoi, että pistä se nauha pyörimään. Ja se laulaa sieltä punaisesta kirjasta suoraan sen taiteen kritiikistä. Aika onnistunut versio kyllä vielä kaiken lisäksi. Eli me muutettiin sitten biisiä siihen levylle. Sitten tuli tämä suomenkielinen versio. Kävikö siinä vähän niin, että teidän musiikki siitä elokuvasta jäi elämään paremmin kuin se itse elokuva? Joo. Hammus sieltä kaikki ne kitaran viritykset ne otti nauhalle. Ja siellä on yksi biisikin, mikä ei ollut oikein biisikään. Me soittelin vaan siellä yksinään jotain. Siitäkin ne teki. Se on siellä levyllä, elokuvassakin vielä, elokuvan musiikkina. Sitten kun tuli tämä Ensi-ilta, me oltiin tulossa keikalta pohjoisesta ja se sattui sinne Tampereelle. Ajettiin Tampereen kautta ja nyt lähdetään katsoa sitten elokuvaa. Eihän ne päästänyt meitä sisällekään. Eihän siinä paljon menettänyt, sieltä tuli muutkin. Päätähtikin tuli kumarassa ulos, ettei vaan kukaan näkisi. Tuomio oli aika rankka sille elokuvalle kyllä. Sitten ei julkista esitystä ole ollut. Siitä on pätkiä ollut telkkarissa kyllä. Mutta säkään et ole koskaan nähnyt sitä? En. No. Kyllä meillä sen jälkeen oli niinku aika tiheässä vanhalla ylioppilastalolle keikka. Se oli just se sopiva aika. Joo, ja se on heijat samoja juttuja. En mä politiikasta sillä välitetty mitään. Mentiin, kun kutettiin soittaa, niin mentiin soittaa. Se meni niin päin, että meitä kysyttiin. No, että totta helkkarissa me tullaan. Oikein tiedetty, mikä juttu se onkaan, mutta kumminkin lähdettiin ja mentiin mun tulevan vaimon sevyyrillä ajettiin sinne. Ja taidettiin kyllä ajaa kyllä 2 autolla silloin. Mutta tämä oli myös sellainen, niin kuin minä olen puhunut, että niitä sellaisia ponnahduksia. Kyllä tämä oli rajoponnahdus tämäkin. Mutta jos se julkisuus, mikä toi niitä keikkoja lisää, niin se oli kyllä kova juttu. Ruisokissa niin oli 200 marsaalit. Miten te saitte laulun kuulumaan, kun oli noin marsaalit ja isot meillä kamat? Meillä oli noin joku dynäkordit oli ja 2 kaappia. Kun ei siihen aikaan mitään PA-systeemiä vielä ollut olemassa. Niin PA-systeemiä ei ollut ollenkaan. Pikkureiska siellä jotain touhusi ja kyllähän siellä oli kajarit siellä ylhäällä. Me on kuvista katsonut, mutta ei meillä ollut mitään. Me osoitettiin hanat auki niin kuin ennenkin. Ne oli isot vahvat, niistä lähti hyvin ja oli tosi makea soittaakin, kun oli kovat vahvarit ja hyvin lähti. Meillä oli niitä yksin soittajia, mullakin piti olla parin minuutin yksin soolo yksinään, niin kyllä se meni joku 5-6-7 minuuttia, kun se tuntui niin makealta, niin jatkuvaa. Että se 200 marsaali, niin se, sieltä tuli kyllä sellaiset soundit, että tosikö. Siellä olisi ollut niitä bändejä, mikä kattoo, mutta aamulla kun selvittiin sen verran, että päästiin autoon, niin meillä oli seuraavan päivän keikka ja sitä seuraavan päivän. Meillä on 2 keikkaa siitä perästä. Niin, tämä oli perjantai, oli se teidän keikka. Perjantai, meillä oli lauantai ja sunnuntai keikka. Niin, nyt on lähdetty niiden eteen. Pakko oli lähteä, pääkipeen. Mä olin kuulemma jo aikaisessa vaiheessa nukkumassa. Turun meri-ilmasto väsyttää. Joo, kyllä. Se keikka oli 89.70.
Virjoen yhteisysiöllä ja meistä tykättiin siellä niin kuin Etelä-Kymenlaaksossa ihan sielottomasti silloin. Miten se sattuikin, että sinne tuli väkeä 2 kertaa enemmän kuin mahtui sisälle? Ja se meni vähän hulinaksi siellä. Nimismies lähetti sinne poliisit. Ja ne kun rupesi niin kuin lopettaa koko tilaisuus, niin me sanoin poliisille, että ei, me ollaan töissä täällä. Meidän pitää soittaa tämä, kun me on luvattu ja meillä maksetaan tästä. Niin vähän enääpäin tuli nimismiehellä uusi juttu, että keikka seis. Ja ihmiset ulos. Ihmiset, mitä siellä oli, nuoret. Niin nehän ei tykännyt yhtään siitä. Ja kävi muun muassa niin, että se poliisien auton ylitte juosti ja hypitti ja katto kasaa ja pellit kurttuu ja silleen, miten nyt sai. Ja minä sain luvan sitten tältä kaverit, joka oli meidän pitkäaikainen ja on vieläkin meidän faneja, niin kuin tavallaan käyttää nykyään taiteilijan nimeä Pelle Miljoona, niin Pelle sanoi, että rikos on vanhentunut, maine vaan kasvaa. Tiedettiin silloin jo, kuka sen hyppisen auton kasaan. Nimismieheltä väärä ratkaisu, kun pisti, olisi saanut muutenkin sen rauhoittumaan. Meiltä meni auto siinä. Kärri jotenkin on täytynyt säilyä, koska siltä kärrin kanssa mentiin. Siitä meni varmaan vaan aisa. Vähän sitä oijottiin. Niin meillä ei ollut autoa. Ja minä soitin Rovaniemelle, että ei tulla. Meillä ei ole autoa. Pitäisi tulla taksille. No, tulkaa taksilla. Me ajettiin taksilla Rovaniemelle keikalle. Ja meidän kärri perässä. Ja me ajettiin sillä taksilla sitten aika monta muutakin keikkaa kyllä. Meillä ei ollut vielä dotkeja. Meillä on 2 dotkea. Multahan meni nilkkamurto, kun minä ajoin. Murtu nilkka. Niin ei ollut kuin 2-3 viikkoa, korkeintaan 4 viikkoa, mulla on kipsissä jalka. Minä ajoin sen Hannon keikan sillä kipsin kanssa. Joo, kato, no, ei siellä auto voinut niin paljon väkeä ottaa noin pitkä matka. Kyllä mä muistelen nähneeni sinutkin lavalla kipsijalassa. Joo, ainakin tuossa Klamilas olin. Ja Kausulan yhteiskoulu, IT-yhteiskoulu oli ja on niitä muitakin. Kyllä mulla on lista kaikista, suunnilleen kaikista keikoista, on lista tallella. Se löytyy mun vaimon päiväkirjoista. Miten te saitte kontaktin sinne Love Recordsiin? Sitten oli jotain puhuttu ja ei se oikein hyvin mennyt kyllä. Ei ne niin kuin ottanut meitä oikein miksikään, kun me ei oltu heidän. Mutta kyllä ne julkaisi sen. Mutta eihän siihen levylle tullut edes soittajien nimiä, puhumattakaan mitään muuta. Ja ei mitään kuvia, ei mitään tekstejä. Me monistettiin ne biisien sanat kopiokoneella. Jaettiin näihin liikkeihin, mitkä nyt meidän lähellä oli. Kouvola, Kuusaa, Lahtikin, Iitti. Varmaan tuonne Etelä-Kymenlaaksoakin, että saavat antaa niitä levyjä mukaan. Niitähän on multa kysytty monasti. Tekstejä. Mulla on yhä alkuperäiset, mutta niitä on irrotettu niin monta kertaa jo, että saa kopioida jollekin kopioita. Kuka suunnittelee sen Buttoxin kansikuvan? Se on pitkä. Se on ihan klassikko. Pitkä alta taiteilija. Soittiko sillä Buttoxilla Nyholmin Toni? Joo, yhdessä biisissä soitti pikkasen. Slaidihan se homma sillä oli. Ja sitten myöhemminhän Toni tulikin Charlie. Niin, sen se jälkeen, kun te lopetitte joo, tämän alkuperäisen. Kyllä, joo. Joo. Siihen aikaan meillä oli jo tämä Igorikin. Igorihan tuli sillä. Igor tuli puhaltamaan teille. Niin, se tuli siihen. Se ei ollut vielä siellä julisteiden liimailla, mutta tähän se tuli. Oli ihan siinä helkkaristi keikkoja. Me heitettiin koko ajan. Meillä se oli kaikkein kovin taikaa. Me heitettiin sitä 3 keikkaa, joskus 4 keikkaa viikossa. Että siihen jäi työt vähin ja kaikki muukin. Ja pitkät etäisyydet, pitkin Pohjanmaalle kaikki paikat. Ja sitten tuonne justiinsa Lappiin. Ja me käytiin jopa ihan Lapissakin, ettei pelkästään Rovaniemellä. Siellä meille tarjottiin jo melkein puukkoakin jossain vaiheessa. Se oli tangoporukkaa. Kyllä se niin kuin vei, söi miestä. Minua lähinnä. Ja pojat olisi jaksanut kyllä. Ja itse kasautui sitten siihen 71 alkupuolelle, kun stressi oli ihan kauhea. Kun ajattelin, että minä soitin kaikki, tilasin kaikki keikat, sovin. Minä ajoin kaikki keikat.
Me soitettiin silloin vieläkin 4 tunnin keikkoja. Ja siinä pienessä henkilöautossa, tai ei pienessä, mutta kun mun dotkia ei nyt niin pieniä, niin tupakka pahis koko ajan, jätkät poltti koko ajan, stereot täysille. Ja siinä piti sitten pysyä hereillä. Ja se stressi kasvoi ja kasvoi. Se toisto, kun niitä oli kumminkin, ei nyt olla 2 keikkaa viikossa ollut yhdessäkään vaiheessa. Ja se kevätpuoli vielä, niin oli, niitä oli niitä konsuja koko ajan. Ja nehän pystyi pitämään niin tarkisin nuo koulut. Vello rupesi puhumaan, että hänelle taitaa tämä riittää. Oikeastaan miehän se sanoi, että minulle ei taida riittää, kun mulle riittää. Että me ei joudu lopettaa ja me pystytte tänään, en me jaksette enempää. Burnoutti oli takaovel kolkuttamassa jo. No, tämä nyt sen jälkeen, kun minä lopetin, niin noin 5 vuotta meni ennen kuin me pystyin kuuntelemaan vastaavaa musiikkia kunnolla. Siis silleen, että minä halusin kuunnella sitä. Et kyllä se niin koville otti. Sitten ei moni usko, mutta se oli vakava paikka kyllä. Meillä oli melkein kutsu Englantiin jo. Suomesta olisi hyväksytty Wigwam, Prissa ja Charlies Englantiin keikoille. No sitten Wigwam ja Prissa lähti myöhemmin. Joo, me ei enää ehditty sinne sitten. Komppikitaristi laulaja sieltä alkuvuosilta, Irtasen Antsa, niin tuli paikalle ja otti silloin, se otti tosi paljon kuvia. No se siirryi syrjään ja rupesi elämään niin kutsuttu tavallista elämää ja meni töihin ja perustit perheen. Ja me olin kiilous jo silloin. Joo. Charlie sitten jatkoi kuitenkin vielä, Algrenin Kusti jäi siihen ja muutama muu ja ne soitti erilaiset kokoonpanos. No siinä kävi niin, kato kun Exotics ja Vince meni puoliksi ja puoliksi. Niin tässä meni kanssa, meni puoliksi. Vellu ja minä lähdettiin ja siihen tuli sitten Laadessa toiset kaverit, tai niitä tuli enemmänkin siihen. Siellä oli isojakin kokoonpanoja. Silloin kun Alkvistin Pepe oli, niin oliko siinä nyt 6 kaveria vai? Joo. Iso kiito ei enää sitten ihan piisannut sinne saakka. Se, mitä oli ne pitkät ideat, nämä Charliesin musiikilliset ideat, hän oli aika paljon pitkän takaa. Ei suinkaan, että mikä biisi on ja miten se tehdään, vaan että miten se tehdään. Pitkällä oli se näkemys. Piti soittaa kovaa ja piti olla vehkeet tuolla ja minkälaisia biisiä. Svengata piti ja jalkaisin. Pitkä piti mä. Jos joku yritti jotain muuta, niin sieltä tuli heti, että ei käy. Ei se nyt ihan näin ollut, mutta kumminkin. Ei pitkän taakkessa on ihan kaikkea ehdotettu. Vellu sai niitä omia laulujaan kyllä, mutta mä olen aina sanonut, että pitkä on se, oli se musiikillinen johtaja. Tarkoitti sitä, että niin kuin passat ja rummut piti aina mennä. Jos Kusti soitti vähän kiilasta tai jotain, niin sieltä tuli heti, että ei käy. Se oli hyvin tarkka siitä, että biisin pitää svengata. Kustillahan on tapana soittaa liian nopeasti. Biisit, mitkä me oli treenattu johonkin, sille rupesi menee aina, kun se innostui. Niin vaikka ei niin kuin biisin aikana, vaan siis koko biisi soitettiin niin nopeasti, että mulla esimerkiksi oli monasti vaikeuksia soittaa niitä. Pitkä oli hyvin tarkka ja se sanoi niistä usein. Ja pitkä on aina mun mielestä oikeas vielä kaiken lisäksi. Ihan sieltä alusta saakka sellainen, joka sanoo, että miten pitää tehdä ja minkälaista musiikkia aletaan soittaa ja muuta. Vaikka niistä 2 puhuttiin, minäkin pitkän kanssa puhuin pitkät, kun minä asuin siellä pitkät ajat, niin puhuttiin, että mitä tehdään ja miten ruvetaan treenaamaan ja miten ruvetaan keikkoa heittää ja muuta. Niin silloin kumminkin se, että miten soitetaan. Olisiko se ollut vuonna 1989, kun mä otin sinun yhteen? Sitten käytiin katsoa, mitä kaikkea sulla on, ja silloin ilmeni, että sulla onkin niitä nauhoja, mitkä on äänitetty siellä Uudenkylän putkassa. Joo. Ja sä annoit meidän käyttöön, kun tehtiin Kymijoki Beats-levyä, niin sille tuli jo 2 sille ekalle ja sitten vielä sille seuraavalle 1. Ja tämähän koko homma on huipentunut siitä, että 2000-luvulla tämä saksalainen Shadows-yhtiö on painanut sitten sen hienon Jail Session LP:n. Sekin oli aika. Hän lähestyi meitä ja alustan puttoksen tehdä uusintapainoma.
Se ei ollutkaan niin yksinkertainen juttu, se puuttuksi, koska se oli Loven tekemä. Ja minä omistin ne nauhat, mutta niitä ei löytynyt. Ja musiikki oli meidän, mutta kun oli se julkaissut, niin he omisen itselleen, niin kuin levyyhtiöt tekee yleensä. Se ei ollutkaan Loven kanssa niin helppoa, mutta se sai sen neuvoteltua niin, että se maksoi niille jotain siitä. Joo, se on sellainen liisaussysteemi, että miten liisataan. Niin. Mutta se ei ollut siinäkään, kun olin hukannut nämä meidän nauhat. Se joutui etsimään käyttämättömän levyn. Se maksoi siitä 3 000 nykyrahaa. Se sai siitä tehtyä sen musiikin sille omalle levylle. Joo, kopioi sen digitaaliseen muotoon. Ja... siinä oli se jännä juttu, että hän luulee, että tämä on meidän eka levy. Sitten minä sanoin, että onhan meidän se toinenkin levy. Sitten rupesi sitä kyselemään. Minä sanoin, että no, se on ehkä helpompi saada, kun se on... minä tunnen näitä kavereita, että se on toi elokuvayhtiö, minkä takaa se on, että se on heidän. Siihen se sai paljon helpommin sen luvan kyllä sitten. Siellä oli kysynyt, että onko mitään muuta. Minä soitin, että kuule, mulla olisi niitä bändin nauhoja, silloin originaalilla nauhoja 6, 8, 6, 9. Ne ei ole ihan huonoja, että ne on tehty 2 akailla. Vaikka ne on tehty siinä, kävitkö koskaan kämpällä, se on pienempi kuin tämä. Niin se Uudenkylän. Ei. Se oli tästä poikki ja toi puoli, eikä vielä pienempi kuin sekin. Siellä tehty ja 2 mikillä. Saatiin taustat sinne. Sitten Vellu lauloi siihen päälle. Se sanoi, että lähetä hänelle siitä jotain. Kyllä häntä kiinnostaa ne. No, mä olin tuossa Pörjän studiolla. Alettiin tekemään niistä. Mulla oli sitten ne 1 versiot. Se sanoi, että lähetä sitten, kun saat valmiiksi. Ja lähetin sähköpostilla 3 biisiä sinne. Menee Saksaan. Ne ei kauaa ollut siellä, kun se tuli takaisinpäin viesti, että kaikki tänne heti. Joo. Ja siitä tuli sitten tämä J-session. Ja se nimi tulee siitä, että se Uudenkylän harjoittelupaikka oli pitkälehtisen isän poliisiputka. Joo, siihen se kehitettiin ja sitten nämä tarinat siihen muisteltiin justiinsa nämä, miten pettyneitä me oltiin tuohon puttoksiin pitkän kanssa. Istuttiin pitkät tovit, otettiin kaljaa. Että pitkä sanoi mullekin, minä muistan ihan tarkkaan, että kuule, Ebru, kun mä olis tehty niistä sun nauhoista, mitkä täällä, se levy, niin se olisi myynyt ihan toisenlaan, se olisi ollut paljon parempi. Ei voinut enää mitään. Mä sain sen tehtyä, sen levyn, mutta pitkä kerkesi kuolla siinä välin. Kerkesi just ennen kuin levy tuli, niin kuoli. Minusta se on kaikki paras noista meidän levyistä. Se on tehty siellä kämpällä ja ihan omina kaljoina ja tehty. Ja vaikka se onkin niillä avuttamilla vehkeillä nauhoitettu, niin kumminkin se musiikki on siellä paremmin kuin tuossa Puttoksilla. Puttoksilla on niin teennäistä se ja studiomaista. Toi levy on sitä, mitä Charlie soitti. Toi on just sitä, mitä oli ne keikalla ne biisit. Just samalla lailla, ehkä vähän lyhyempiä, mutta tämä on ainut niistä levyistä, mitä minä olen pystynyt kuuntelemaan.